Mä pienenä tai lapsena pelasin lähinnä jääkiekkoa ja jalkapalloa. Välillä tietenkin kävin myös juoksukilpailussa, että maastojuoksua ja koulukisat, ja koulujen kesken, kun oli viestikilpailut tai muuta juoksutapahtumia. Mutta muuten harjoittelin lähinnä jääkiekkoa ja jalkapalloa tosiaan. Ja ihan ala-asteiästä lähtien on osallistunut koulujen kesken on ollut juoksukarnevaalit Helsingin Olympiastadionilla ja se on ollut sellainen hieno iso tapahtuma ja sitä kautta se innostus sitten aikoinaan lähtikin. Karnevaalit sai mut ikään kuin rupeamaan juoksemaan kilpaa. Paras muisto on kyllä ne mitalit tietenkin ja se ilo kun voitettiin mitskut ja sitten sellainen jälkikäteen ehkä hauska muisti on, että mä eksyin siinä kun osallistuin tai olimme mukana katuviestissä ja mä en sitten ollut hirveän hyvä suunnistaja ja johdettiin kilpailua ja mä tietenkin juoksin väärään suuntaan sitten niin, mutta hyvin siinä vaikka eksyinkin, niin hyvin kuitenkin pärjättiin ja jos mä oikein muistan, niin hopea voitettiin sinä vuonna kanssa.